mahtava absurdi tilanne, kun palohälytys soi ja tämmönen rauhallinen jatsi kuitenkin täyttää tunnelman. Ihmisiä ei tunnu kiinnostavaa, että tällä pallaa. Niihin pelikoneisiin laitetaan kolikko. Koskelepa siitä. Ei vaan se kuule tuulta korttia sisään. Kortilla niin no nämä niitä nykyaikaa tietenkin. Siitä niin ja sitten meni kohti. Mitä se meni sinne juttis. Aha. Siitä Hyrskytä siitä. Hyrsky, koin value. Ei, katoppa kun tuo. Eskeltää. Maxpet. Pitää Emi. Maxpet. Mitä se tekee? Oi, mikä? Oi herra. Mikä? Tässä tuli kunnon jo voittoputki.